miksi klikkasit tätä videota? Siinä otsikossa selvästi luki, älä klikkaa tätä videota. Miksi sä oot täällä? No, kummiskin. Jos sä oot täällä, sä tulit tänne. Sä oot hyvä jätkä. Sä oot tässä vähän nuudeli tässä. Ota. Hyvä. Mä otin sen takaa. Tein tän videon. Tää on tällä vähän shit. Ne jotka ihmettelee milloin tulee se 24H ulkona. Se on ensi video. Eli ensi videos 24H ulkona. En mä tiedä mitä muuta sanoo tässä videossa kun... Jos sä klikkasit tätä videoa, sä oot hyvä. Ja ne jotka myös sanoo, että miksi sä pöllit siitä kaupasta siinä mun armeijalueella videolla, niin te ootte, miten tän nyt sanois silleen, että teillä on jotain päässä viikana. Koska se selvästikin piti olla niinku vitsi. Mä en olisi ottanut sieltä mitään. Mut niin, jos sä painot tätä videota, niin sä oot pro-äijä. Pro-äijä, sä voit antaa pikkutaputus. Sä oot pro-äijä. Ne, jotka ei painanut. Mä en tiedä, miten ne on tässä, mutta kun sun kaveri ei painanut. Me sanoo sille, että... Sä et saa nuudeli tänään. Sä et saanut nuudeli, koska sä et painanut yhtä videot. Kiitos kuitenkin kai, jos katsoitte ja me nähdään ensi videossa. Moro.